Ella, haluatko sä tulla mun ratsastaan? Äiti. Kysy tallin omistajalta. Minä siivoon nytten. Joo, mä käyn kysyä tuolta. Moi, voiks Ella päästä ratsasta munkaan? Millä? No, Ella voisi päättää vaikka nipsulla. No kultarakas, tänään ei mene sille. No, sä voit ottaa mun hevosen. Mä voin mennä jollekin muulla. Ei, se on liian iso sille. No, kuka olisi mahdollisimman pieni? No, sopiiko sulle toi kouluponi? Kouluponi. Sun koululla. Te menette varmaan esteitä. No varmaan, jos sä haluat mennä esteitä. Mä haluan. Okei. No, tuu kattoo, jos täällä on jotain hyviä. No, pompola näyttää aika kipeälle, niin sitä ei kyllä oteta. Missä muuten pompola on? Se on toi ruskeavalkoinen heppa. Ai. No mennään katsomaan laitumilta, jos siellä olisi jotain. Laitumilla on toi. No ei täällä oo sinne mitään. No entäs tää, kun tää ei ole valmiiksi varustettu tai ihana sulle, tää mätsäis sullekin. Tää on mun. Mä en oo uskaltanut kertoa tätä kenellekään, mutta äiti sanoi, että mä sain tän omaksi. Aha. No sen sä kyllä voit ottaa, jos se on sun oma. Niinpä. Oho, toihan on iso heppa toi. No se on toi Cashi. Se on iso. Se on ton valkoisen yhden tytön kanssa yhdessä. Okei, kiva. Mä käyn vielä varusta uljakseni. Maltatko odottaa hetken? Joo. Siinä sä olitkin. Mä en huomannut sua uljas, kun sä oot aina tossa. Aika outoa. Okei, mä avaan nyt tän portin. Apua, tää on mennyt rikki varmaankin. Moi Emina. Haluatko tulla ratsastamaan? Mä menen ton Ellan kai siis. No, okei. Joten joo. Joo, ei se mitään. Joo, vaikka toista. Noin sitten vaan. Mistä? Mihin Jenna meni? Se oli ihan äsken tossa. Kun mä käännyin, kun mä uljasin sulaa, niin sit se katosi. Joku. Varmaan se, kun mä... Apua tää on tosi. No niin, Kapu, hoidetaan sut paremmin. Mitenköhän nää sujuu? Joo, otetaan vaan sieltä mahan alta vielä. Ja sunkin mahan alta. Noin. Hoidettu, nyt pitää vaan lähteä. Joo, tule nytten. Jaa, iskä, mä tuun. Toi on Jeminan ääni. Ehkä se lähtee jonnekin. Harmis lähtee. Mut mennään. Joo, mennään maastoon. Todellakin. Mä en oo ihan varma, jos sä saat mennä maastoon. Whatever. Kuka sanoi, että mä en sais? No, kysytään tallin omistajalta. Moikka. Moi Jemina. Mä menen yhdelle matkalle. Me nähdään vasta niinku varmaan jossain kesän kohtaa. Okei. Moikka. Mikä? Muista sitten hoitaa mun omaa heppaakin. Joo. Koska mä en tuu näkee sitä. Joo. Mä lupaan. Joo, kiitti. Kuule Jemina, mäkin voi hoidella sitä, kun mä oon sun äitis. Ja joo. Sä et oo mun äiti. No, anyway. Tai niinku äitipuoli, niinku joo. Äitipuoli? Sä oot mun mummi. Miten sä sit selität? What the fuck? No eihän nyt kunhan vaan vitsaile. Halusin vaan vähän harnata, että
Sori. Mutta sun äiti voi siis ihan huolehtia ja mäkin, kun mä niin kun oon tän tallin omistaja, niin joo. Älkää kysykö, mä menin vähän sekaisin tässä. Joo. Joo, Iska, ajat sä. No joo, sun pitää vaan pistää turvavyöt paremmin. No joo, mä yritän. Noin. Munkin pitää pistää turvavyöt kiinni. Mä luulen, että se oli vihanen mulle. Rusa, sopiks jos mä ja mennään maastoon? No, se on ehkä vähän liian pieni mennä sinne maastoon. Mutta ehkä joku toinen kerta. Sitten kun oot niin kuin mun kanssa, sori. Moi moi! Moi moi! Eli joo, sori. Ette voi mennä maastoon. Mennään vasta. Okei, me mennään munkin taloon. Joo, ehkä toinen kerta sit kun mä oon mukana tai joku ja. Tuossa on laitettu valmiiksi este. Hyvä. Sä osuit siihen. Oho, sori. Ei se ole niin paha juttu. Kaikki osuu kaikkiin. Hyvä. Nyt kyllä en osunut. Mut se Se on niinku tuoli. Vei sitä jonnekin. Joo, varmaan. Joo. Miksi se lähti? En mä tiedä. Tässä on toinen este. Mä en pääse sitä. Onko se liian korkea? Ei, älä tiputa mua. Oi, sattuuks? Ei silleen. Se oli varmaan liian iso este. Joo, mä voin laskea tätä. Mä pistin tuplaesteet, eli mä osaan näyttää tän. Hyvä. Hui. Sattuko taas? Nyt kyllä on outoa. Tai ikinä tiputa mua, jos me ei mennä tämän kokoisiin. Okei, nyt kokeillaan uudelleen. Hyvä. Nyt. Okei. Ihan hassu. Mä saan pidempi. Uljasta onkin pitempi. Hassu. Wow. Oh no, Elli. No niin, hyvä. Mitä te teette täällä? Mitä sä teet täällä? Mä saan luvan tulla. Tyypit, älkää riidelkö nyt. Sä varasit mun hiukset. Ja miksi sulla on mun lelu? Joo, mä käyn tuolla tallin omistajalla. Olkaa varovaisia. Mä pistän niin korkean esteen, että mä höppään sen yli. Et kyllä. Ja vielä 2000 miljoonaa iso. Okei, mä menen ton... Okei, katsokaa vielä hetken. Ja Ei oo mun syy. Mennään nyt sinne. Mä menen tonne kahvilaan. joo, oota hetki. Mä menen kahvilaan. Joo, meidän kannattaisi ekana niin kertoa tallinomistajalle, mitä tää Elli tekee täällä. Joo, mä menen kahvilaan ottaa. Moi. Moikka! Mä tulin tänne vähän jeesaa tai ottaa. Niin sopiiks, että mun ponikin tuli tänne? Joo, se on tarpeeksi pieni, että se voi tulla tänne. Joo. Mitä taas? Eli tuli vähän kiusaa pientä Ellaa niin. Siis voisitko sä vähän jutella vaikka Ellille? Joo. Toi kiva hyppää tuonne. Voisitko sä nyt jutella vähän sille Ellille? Elli. Ella! Joo, mä tuun. Kuulta pieni, tule tähän. Joo. Eli mitä tässä silleen kävi? No, ei mitään. No, Elli... Ei mitään typerää. Ai! Elli! Sano sun siskolle anteeksi. En. Se on niin typerä. Mä en edes halunnut kokonaan sitä tähän elämään. Mä toivoisin, että se hyppää purolta alas. Mä käyn hakemaan tallin omistajan. Käy. Kuitenkin täällä ei siis käynyt mitään. Kyllä käy siis. Miksi sä teet tolleen sun omalle siskollesi? Niin.
Hiljaa typerät! Mä lyön kohta mun pikkusiskoa. Mitä täällä on tapahtunut? Siis tarkalleen. Mitä? Eli mä voin erottaa sut, jos sä haluut. Et! No miksi sinä olet sitten ilkeä? Koska se pilasi mun koko elämän. Se syntyi mua ekana. Se oli kaiken hienoin, coolin tyttö ikinä. Se on ärsyttävää. Ja mä vihaan sitä koko ajan. Eli sä oot myöskin cool. Ja hätää. En ole. En oo. Kato, meillä on saman värisiä vaatteet ja sulla on hienommat vaatteet kuin mulla. Jep. Eli sulla on paljon hienommat kuin Iiriksellä. Ei pahalla Iiriks. Joo, ei mitään. Tosi. Jep. Ihan totta. Mä halusin noin, mut sit kun sä sanoit, että sä haluat noin, niin en mä sit tehnyt mitään. Ihan sama. Kuitenkin Nipsu on mun. Eli siis, eli te voisitte nyt pyytää toisiltanne anteeksi, mitä te teitte toisille. Niin jos silleen sopisit riidat. Apua. Eli voisitko sä pyytää tuolta sun isosiskolta niinku anteeksi? Voisitko? Sä tiedät Nipsu, mitä sä teet. Nipsu haluaa sanoa sulle yhden jutun. No. Moi. Ai. Eli mä sanon kohta lomakkeessa, että sä lähet täältä pois. Että mä en anna sun enää ratsastaa. Ja mä annan Nipsun tolle sun isosiskolles. Kuitenkin heitä mut vegeen. Mä en edes halua enää olla tässä kokonaan tässä perheessä. Mä toivon, että joku adoptoi minut. No, sitä mä en kyllä tee. Koska mä menen itse adoptointipaikalle. No anna se Nipsu tänne, ai. Voi kakka. No, tässä on ainakin sulle heppa. Eli joo. Jee, mä sain Nipsun. Sori. Mutta se ei ole sun oma heppa. Jep. Se on liian iso. Joo. Ja sä oot liian lyhyt. Elli on sua isompi, jotenkin vaan. Jep. Mut mä menen siivoamaan taas noita lantoja. Tää on mun ihana mies. No viedäänkö nää hevoset nyt takas tonne tallille? Joo. Moikka. Moikka. Oho, oot sä se tallin omistaja? Ei, mun takana taitaa seisoa se. Joo. Eli... Joo, mä oon se tallin omistaja. Eli siis mitä asiaa? Anteeksi. Eli mä tulin tänne ratsastuskouluun. Muuten sä näytät ihan Elliltä, mutta sä et varmaan oo se. Kuka on Elli? No yksi semmonen tosi ärsyttävä tyyppi. Jep. Mun nimi on Ella. Sama kuin mun. Moi. Moi. Haluaisitko olla mun kaveri? Joo, totta kai Ella. Okei, me ollaan just viemässä näitä hevosia, joten... Kuka toi? Mitä noiden hevoseiden nimi on? No tässä on ihan ensimmäiseksi Uljas. Joo. Tuon nimeä mä en oikein tiedä. Onko se Rusetti? Koska sen suitsissa lukee Rusetti. Joo, se on hyvä. Ja tässä on Nipsu. Wow. Se on Onko se ton tallin isoin poni? No oikeastaan meillä on semmoinen kouluponi, millä ei saa ratsastaa. Sitä vaan pitää kouluttaa, niin se on varmaan isoin.
näyttää aika upealle. Joo, sä voit tehdä alkuratsastuksen. Joo, totta kai. Mutta onko se pikkusen vaarallista, kun mulla ei ole satulaa? No ei, sä vaan laitat ton tolleen. Noin. Hyvä. Sitten sano vaikka vähän. Hyvä Nipsu. Hyvä, voitais mennä vaikka tallille nyt. Joo, käy. Te osaatte tien tallille. Mä vaan vien tän Ellan. Juu. Se on täällä. Vau, tää on aika hieno talli. Joo. Mikä toi ääni oli? En mä kai tiedä. Joo. Sieltä tulee vissiin Jemina. Kitiska. Juu, ei mitään. Moi. Noin. Kuka toi on? Se on meidän uusi aloittelija. Ella. Joo. Moi. Sanotat yhdeltä pikkutytölle. Joo. Minne Eli on mennyt? Se karkas. Mitä? Joo. Eli on mun lemppari. No ei voi mitään, kun se ei tykännyt täällä. Eli siis mikä ton nimi on? Sama kuin sen... sama kuin mun. Miten te voitte sitten tietää, kenen mä huudan? En mä tiedä. No, testi. Huuda mua. Eli, eiku siis Ella. Moi. Moi. Sori. Uudelleen. Ella. Ella! No moi. Mitä? Sori. Okei, tää on outoa. Okei, sä pistät, minä olen Ella M. Sä olet Ella K. Joo. Eli mä oon Ella M. Sä oot Ella K. Joo. Hyvä, eli Ella. Ei. Ella. Vaan Ella M. Ja Ella K. Joo. Nyt mä ymmärsin. No, mä menen kattoo noita tuntilaisia tuolla. Jemina, onko se ihan kunnossa? Joo, on. Miksi sä makasit tässä tälleen? Joo, mä oon hyvä tälleen. Siinä voi olla hevosen lantaakin. Joo. Kattis mennä sitten. Daddy, tuu hake mut. Mä soitan daddylle. Joo, mä oon tässä. Venä. Joo, tule vaan. Iskä, voidaanko mä adoptoida tää pikkunen? Kyllä. Me lähdetään kotiin, koska mulla ei oo ees kotia, koska mä oon adoptoisipaikalla. No, moikka Ella. Moikka, Ella K. Apua, Ella. Ella M. Ei, mä oon Ella K. Joo, sori. Mennään. Mihin toi Ella M katos? Ella M lähti kotiin. Se adoptoitiin Jeminalta. Okei. Mä menen Nyt on ilta, hoppi, pitää mennä nukkumaan. Okei, mun pitää soittaa isille. Moikka. Voiko se tulla hakemaan mut, kun täällä tallilla ei saa enää olla? En mä nyt pysty. No, mä en tiedä enää kotiin takas. Mä oon pikkusen kipeänä. Mä voin tulla. Ei hätää. Hei, kuulta. Mä vien sut kotiin. No, eikö sulla iltatöitä? No, mä tiedän, kuinka pieni, mutta mä voin sanoa, että mä en pysty mitään. Heitä mun lappusen. Mä voin hakea tai viedä. Sä oot mun perheessä. Ai. Missä sä oot? Mut mä voin viedä Ellan, jos se sopii. Kulta jäänet. Ei, mulla on se auto No meidän täällä. kuitenkin pitäisi lähteä, niin joo. Mut mulla on auto. Menkää nyt auton syliin. Okei.
Eli siis mä ostin sellaisen nauran, mikä liikkuu itsestään, niin se tietää enemmän. Mun pitää vaan pistää asiaan. Okei. Mennään. Joo. Me lähdetään nyt. Joo, tää oikeesti liikkuu niinku, mutta te ette voi nähdä sitä. Oikeesti. Toi liikkuu. Joo. Hetkonen, mä luulin, että mun iltatyöntekijät ois täällä vielä. No käydään tuolla kahviossa, jos ne on siellä. Hei, anteeksi. Voisitko se tulla korvaan noitten hevosten jäljet? Mä en oo se. Mä oon tän kaupan työn. Okei, sori. Moi Rosa, eli Rosa siis. Niin haluatko sä tulla tekemään noiden hevosten iltatyöt, koska... Ei kun hetkonen, tuolta tulee se auto. Ei mitään, sori. Okei, mä olin tulossa vaan tsekkaa täällä, että nämä kaikki koirat menee. Joo. Okei, tossa on kaikki. Mä menen nyt kotiin, moi. Älkää sit kysykö mun kaverit. Sori kun mä niinku jäin. Joo, ei mitään. Sä voit totta kai viedä sun lapset, mutta oisit ilmoittanut mulle. Sori, oli pakko, koska miten sitten olisi... Me ollaan niinku kilometri. Joo, ei se mitään. Sä voisit siivota vaikka tuolta Nipsun ja sieltä ja sit Uljaksen tarhasta. Ja ota, Jokapullakin on. Niin, joo, nää kaikki luomme. Aletaan sitten Paitsi mä katon Valmalta. Joo, Valmaltakin on tullut vähän. Mä voin katsoa niitä, ettei nää lähde. Kulta, me ollaan kuitenkin kilttejä, niin niitä ei tarvitse katsoa meitä vastaan. Niinkö? Mä otan Uljaksenkin jo täältä pois. Että tuohon vaikka. Noin. Joo, ootas mä vielä. Ihana, kun mä voin olla vitsi tarhassa. Voi mennä. Hyvä Valma. Joo. Sitten vielä tää Uljaksen. Hei, pip pip. Apua! Melkein lähti irti. Ja tän Chokon. Niin. Mitä siellä on? Mä tsekkaa. Teen sä noi työt. Mä laitan noi ovet sit lukkoon, kun oot lähtenyt. Ja todellakin. Joo, nyt kaikki sisälle. Siellä on joku random ihminen, ketä ei ole kutsuttu tänne, niin nyt kaikki ovet lukkoon. On nopea, että nämä hevosetkin pääsee sinne. Joo. Uljas. Noniin, sisälle. Apua. Tää on viimeinen tarha. Joo, ihan nopea, koska siellä on joku, kuka tulee tänne päin, mutta se on onneksi jotain. Se tulee lähemmäs. Okei, mä oon valmis. Hyvä. Kaikki lukkoon. Mitäs noi hevoset laitumilla? Siinä on portit. Ai Mä ihan. voin mennä pistää ne kiinni nopea. Joo. Hyvä. Mä menen nopea sanoa sille shopin myyjälle. Ovet kiinni. Okei. Apua. Mennään äkkiä jonnekin hevosen karsinoihin piiloon. Mä menen tänne Uljaksen ja tän Chokon kanssa. Tää oli nyt lähemmänä. Mitä tää tapaa? En mä tiedä, mutta ne koputaan. Ella, panttiin mennä sisälle. Miksi? Tuolla on joku random. Okei. Me ollaan sisällä. Nämä ovet on lukossa. Mä pääsin. Tuu. Mä lähden tänne. Missä tallin omistaja on?
Se on varmaan tuolla Nipsun karsinassa. Okei, mä menen Uljaksen kanssa, koska täällä on Joo. Partikoira, ulos! No mitä? Mitään hätää, mä oon vaan Roosa. Niin. Mitä? Mä kuulin just Roosan äänen. Hei! Ai. Soittakaa poliisit. Roosa, sulla on puukko. Ei, mä tulin vaan puukko. hakea porkkanoita leikkaa sitä tulle sulla on- kapulle. Mä menin leikkaamaan porkkanoita kapulle, sori. Me soitetaan poliisit. Ei. Halo, poliisi. Tulkaa tänne talille. Näin, nyt. Mitä? Mä en oikeesti tehnyt mitään. No nyt sä tulet minun kanssani. Ei. Se taisi olla Roosa. Roosalla oli puukko! Mitä? Mut se on mun bestis. Siellä oli puukko! No anyway, se on mun toinen bestiksi. Voi tulla pois piilosta. Se oli vaan Roosa, kuka tuli puukottaa melkein meidät. Missä toi... ei mitään. Mä oon täällä. Joo. Mä tulin. Joo. Oliko se vaan Roosa, kenellä oli puukko? Joo, se sanoi jotain, että se halusi tulla niinku laittaa kapulle porkkanoita. No en kyllä usko. Jep. Se on kyllä koskemassa mun heppaa. Eikä Uljakseen tai sen tyttikseen. Mä menen tekemään mun juttuja. Mut nyt on kuitenkin ilta, niin meidän pitäisi lähteä kotiin. Ja tää videokin voisi loppua nyt. Tähän tuli jo liikaa pelottavaa, joten